Kemikaalien varoitusmerkit opastavat suojautumaan vahingoilta kuten syöpymiseltä ja myrkytyksiltä, jotka voivat johtaa jopa kuolemaan, sekä suojaamaan ympäristöä vaarallisilta kemikaaleilta. Yleisimmät kodin kemikaaleissa tavattavat varoitusmerkit ovat ärsyttävä tai haitallinen, syövyttävä, ympäristölle vaarallinen, helposti syttyvä ja hapettava. Ärsyttävä tai haitallinen merkin voit löytää esimerkiksi konetiskiaineen, tärpätin tai kalkinpoistoaineen pakkauksesta. Ärsyttävien kemikaalien varomaton käyttö voi ärsyttää ihoa ja silmiä. Nämä aineet voivat olla haitallisia, aiheuttaa allergisia reaktioita ja olla myrkyllisiä myös nieltyinä tai hengitettynä. Syövyttävän aineen merkki löytyy esimerkiksi vievärin avausaineista, WC-puhdistusaineista, ammoniakista ja lipeästä. Syövyttävät kemikaalit voivat aiheuttaa pysyvää vahinkoa iholle tai silmille ja siksi tällaisissa pakkauksissa on aina lapsiturvallinen korkki. Ympäristölle vaarallinen merkki löytyy esimerkiksi tärpätistä, bensiinistä, maaleista ja puunsuoja-aineista, jotka voivat olla vaaraksi ympäristölle. Tällaiset kemikaalit pitää toimittaa ongelmajätteen keräyspisteisiin, jotta ne eivät päätyisi luontoon tai vesistöihin, missä ne voivat aiheuttaa vahinkoa vesieliöille, kaloille, muille eläimille ja kasveille. Helposti syttyvä merkki löytyy esimerkiksi sprii- ja asetoonipulloista. Kemikaali voi olla helposti tai erittäin helposti syttyvä, riippuen siitä, missä lämpötilassa se palaa tai miten nopeasti se palaa. Helposti syttyvät kemikaalit täytyy aina pitää etäällä tulesta. Hapettavat kemikaalit voivat luovuttaa happea palaville materiaaleille, joten niiden kanssa pitää olla varovainen. Esimerkiksi pellava öljy on itsestään syttyvää ja voi aiheuttaa tulipalon, jos käytettyjä riepuja säilytetään väärin. Vuoden 2010 joulukuusta lähtien symbolit vaihdetaan valkotaustaisiin, joissa on punainen reunus. Vuoden 2017 kesäkuusta lähtien käytössä on vain uusia varoitusmerkkejä. Muistettavia seikkoja on paljon, mutta kemikaalien asianmukainen käyttö on melko yksinkertaista. Seuraavien vinkkien avulla olet jo matkalla kohti kemikaalien turvallista käyttöä. 5 vinkkiä. Säilytä kemikaalit alkuperäispakkauksessa. Noudata etiketissä olevia ohjeita. Varo kemikaalien joutumista suuhun, iholle, silmiin tai keuhkoihin. Säilytä kemikaalit lasten ulottumattomissa. Ota ympäristöasiat huomioon ennen kemikaalien hävittämistä. Lisää tietoa varoitusmerkeistä ja 5 vinkistä löydät osoitteesta www.unohdetutvaroitusmerkit.fi. Samasta osoitteesta löydät myös käynnissä olevan varoitusmerkkikampanjan materiaaleja.